liikkeelle. Lukkalla voisit seuraavalla pitkällä sivulla vaihtaa paikkaa, et hän koputtele jaloilla, kun hevoset voi sitä säikähtää. Eli lukkalla käännät radan poikki, sieltä vaihdat paikkaa. Ja sitten Elina napaa eteen, nyt saat taas aika etukenossa. Hyvä, just noin. Reippaasti liikkeelle, pohkeita raippaa niin, että se lähtee liikkeelle. Lukkalla ravi jatkuemmin, nopeet pohkeet, rennommat reidet. Se ei auta, että käytät raippaa, jos sä puristat polvella ja reidellä noin paljon. Eli vähän rennommaksi koko jalka. Ja sit pohkeet, hop, nopeet, hyvä. Aina mennään just noin, oikein. Ja tuntuma heli, varot, että ohjaa ei valu liian pitkä. Ylös, alas, ylös, alas, ylös, alas. Kantapää mahdollisimman alhaalla. Juokse sinä humma, kun tuo taivas on niin kumma ja taivaal on pitkänlainen. Eihän se tyttö minun kyytini tullut, kun olen poika hurja.